ainakin pitänyt itseäni hyvin liikkuvana, suht sähäkkänä ja myöskin hyvin laukuvana pelaajana. Siinäpä se. No, sitä on pyrkinyt aina kehittää, että pystyisi pelaamaan pää ylhäältä koko ajan. Se olisi ihan hyvä taito olla ja tietenkin voimapuolta tarvii saada lisää teitä. Liikaa sitä voimaakaan vielä ole tullut. Mitä muuta kuuluu elämään, niin töissä on tuossa Helsingin keskustassa lapsia kaitsemassa, että siinä se aika menee. Mitäs sitten vapaa-ajalla? Vapaa-ajalla, mitä me tuossa on nyt katsottu, niin jos yksi ilta viikossa sattuu vapaata olemaan, niin ihan akkuja ladata, että ei sen suurempi sirkustemppu tule tehty, että kotona ollaan. No mitähän tähän mennessä ei ole vielä saavutettu, että taitaa yksi junnu mitalli olla tuolta takavuosilta tullut palkintokaappiin, että kyllä sitä mitallia lähdetään hakemaan. Tätä ei suljeta pois, että vähän kiinnostaa, mutta ei ole tullut vielä tällä hetkellä ainakaan ajankohtaiseksi, että ehkä tulevaisuudessa. No ei ole sellaista suurinta taistelupariin vielä tullut, mutta jos joku pitää valita, niin otan tuosta naapurista, eli Kailialan Miko, että hänelle ei kyllä mielellään noita kaksi kappaletta olisi tullut häviämään. Ja kai se menee tuonne kotiin päin, Turkuun ja kotoisa TPS. Kukas sieltä? Semmoinen taikuri kuin Mikko Stenfors. Miksi hän? On hyvä kaveri kentän ulkopuolelle. Nähty aika paljon tätä elämää hänen kanssa. Kiva vääntää varmasti. En ole kyllä itse varmaan ikinä vääntänyt häntä vastaan vielä, mutta mahdollisesti sunnuntain sekin tilaisuus tulee. Laukaus. Miksi? Parempi kuin syöttö. Aikanaan tuossa, kutosluokalla ollut, kun lahjat mennäs tai loppukin tuohon jalkapallosuhteet. Piti jotain urheilua keksiä, niin aikanaan siellä salibändi FBC Turusta joku kerho löydettiin ja siellä käytiin koittamassa, että tälle tielle ollaan jääty. No tuli semmonen sauma tuossa viime kauden jälkeen, että olisi mahdollisuus tänne päin päästä ja täällä on kuitenkin realistiset mahdollisuudet jotain saavuttaa, niin se oli aika helppo valinta lähteä tänne päin. Niin mennään tuonne kasvattaa seuraan FBC Turusta sellainen henkilö kuin Ville Lindgren. Miksi? Aikanaan meikäläiset silloin A-junnus, B-junnus, coachas ja aikamoinen velikulta tuli silloin oltu, että jakso katsella meikäläisen perään, niin siksi hän. No eipä niitä jäätäviä saavutuksia on vielä tullut, että menee niinkin pitkään kuin D-junnuihin. Ja alueen loppu huipentumia niinkin hieno kuin pronssipeli ja sen voittaminen. Taitaa olla nyt mitalli, mitä tässä lajissa on saanut. Niin se. Mitä tuossa viime kupin pelissä nähtiin, niin hyvin liikkuva ja taisteleva jengi, jolle ei ole alusta asti hereillä, niin tiukka peli on tulossa taas. No, se on hyvin tuttu, että se on paljon tuttuja pelaajia ja kavereja, ja pojat on ottanut hyvin alkukaudet. Tiukka peli on tullut siitäkin. No, alkukausi on ollut vähän vaikeampaa ja nyt tulee hyvää väliin tämä maajoukkuetauko ja jokainen pelaaja saa ladata akut täyteen, niin veikkaiset kohta tuoreella päälle ja jalalla päästään painamaan noin pari peliä, senkin takia. Pistää niinkin paljon kotiin päin kuin semmonen jätkä kuin numero 90 Tapio Kinnunen. Väli alkukaudesta on ollut aikaa yössä, mutta nyt viime pelissä oli aika hyvässä vireessä jo, että häntä kehottaisi seuraamaan.